Ennen tässä oli Stokkan herkku ja me käytiin usein täällä ostoksilla. Tulee niin kuin vanhat muistot mieleen, että oli hullut päivät ja hullujen päivien munkit ja muut herkut oli myynnissä. Ja nyt tässä on tämä Suomen suurin etninen kauppa, joka on myös tosi kiva kokemus kyllä, että me käydään täällä aina aika useinkin. Ja täällä on tosissaan hyviä tuotteita, laadukkaita ja paljon sellaisia, mitä löytyy ihan suomalaisistakin ruokakaupoista. Sellaisia tuotteita myös. Ja sitten on myös sellaisia, mitä ei löydy mistään muualta paljon, niin kuin erilaisia. Jos ajatellaan vähän makuelämyksen kannalta, niin tämä on myös tosi kiva. Mutta niin voi huomata, miten aika muuttuu, että tulee silleen vähän nostalginen fiilis. Me ostetaan täältä esimerkiksi kolonie ja sitten lihat, riisiä, pakastetuotteita. Esimerkiksi löytyy paljon sellaisia, joista myös niin kuin lapset tykkää. Ja hedelmiä, vihanneksia, herkkuja, ihan niin kuin kaikkia tämmöisiä perusjuttuja, mitä täällä löytyy kaikenlaista. Löytyy paljon erilaisia pähkinöitä ja tuommoista naposteltavaa, tosi laaja valikoima erilaisia hilloja, hunajaa, niin kuin makuhunajaa ja kaikkea sellaista. Ja sitten me esimerkiksi kokeiltiin tuommoista, ostettiin Kvitton hilloa. Ja sitten on ruusuhilloa tuossa esim, mitä me nyt ei tällä kertaa ostettu, mutta on paljon erilaisia säilykkeitä, paljon erilaisia mausteita. Me ostettiin tällä kertaa vaan paprikamaustetta. Riisiä, erilaisia riisejä ja tietenkin suklaata ja tuommoista, missä on paljon pistaasijuttuja löytyy lapsille vähän herkkua.